Hei, käydään läpi kemikaalien sääntely ja kansainvälisiä sopimuksia. Ensin tällainen yleinen huomio, että kemikaalilainsäädännön yhtenä päätavoitteena on ehkäistä kemikaalien ympäristö- ja terveyshaittoja jo ennen kuin ne ehtii aiheuttaa ongelmia. Ja kemikaaleja säännellään eri tasoilla. Voisi sanoa, että tällaisen ylimpänä tasona on kansainväliset sopimukset, jotka on usein monen valtion välisiä ja jopa maailmanlaajuisia sopimuksia. Ja näitä kansainvälisiä sopimuksia toimeenpannaan EU-kemikaalilainsäädännöllä ja sitten puolestaan tätä EU-kemikaalilainsäädäntöä toimeenpannaan Suomessa meidän kansallisella kemikaalilainsäädännöllä. Mutta nyt tarkemmin kansainvälisistä sopimuksista. Eli tällaiset kansainväliset tai maailmanlaajuiset sopimukset sääntelee yleensä kaikkein haitallisimmiksi tunnettuja kemikaaleja. Nämä kemikaalit, joita näiden sopimusten piiriin kuuluu, on usein erittäin myrkyllisiä, erittäin haitallisia ympäristölle, tai ne voi sitten kulkeutua valtioiden rajojen yli, esimerkiksi ilmavirtojen mukana. Tämmöisiä kansainvälisiä sopimuksia on tosi paljon. Tässä on nyt esimerkkejä joistain tärkeimmistä. Eli meillä on Rotterdamin yleissopimus, joka säätelee kiellettyjen ja voimakkaasti rajoitettujen kemikaalien vientiä. Sitten on Tukholman yleissopimus, josta kerron kohta lisää, mutta tämä Tukholman yleissopimus säätelee tällaisia hitaasti hajoavia orgaanisia yhdisteitä, eli niin sanottuja POP-yhdisteitä, ja sen takia puhutaankin tällaisesta POP-sopimuksesta, kun viitataan tähän Tukholman yleissopimukseen. Sitten on Minamatan yleissopimus, joka säätelee elohopeaa. Elohopeahan on eliöille ja ihmisille hyvin haitallista. Ja sitten on esimerkiksi tämä Montrealin yleissopimus. Ja tämä Montrealin sopimushan on tämmöinen sopimus, joka suojelee otsonikerrosta, ja sitä kautta se rajoittaa tällaisia otsonikerrokselle haitallisia CFC-yhdisteitä, jotka kuuluu siis tämän sopimuksen piiriin. Esimerkiksi on tähän nostettu nyt tämä Tukholman yleissopimus, eli englanniksi Stockholm Convention. Ja tosiaan tämä sopimus sääntelee tämmöisiä erityisen haitallisiksi tunnettuja pysyviä orgaanisia yhdisteitä, eli POP-yhdisteitä. Ja toi POP-lyhenne tulee sanasta Persistent Organic Pollutants. Tässä sopimuksessa on 3 tällaista sääntelyn eri kategoriaa, eli on tällainen elimination, eli käytöstä poisto, eli tavoitteena on poistaa tähän kategoriaan kuuluvat aineet käytöstä kokonaan. Sitten on restriction, eli käytön rajoitus tiettyihin tarkoituksiin, eli haitallisia aineita, jotka kuuluu tähän kategoriaan, rajoitetaan vain hyvin tiettyihin tarkoituksiin, jossa niillä ei ole korvaajia. Ja sitten on tämmöinen unintentional release, eli koitetaan vähentää tällaisten haitallisten kemikaalien tahattomia päästöjä tai estää ne kokonaan. Ja tämän sopimuksen allekirjoittaneet tahot, esimerkiksi valtio, toimeenpanee tätä sopimusta omalla lainsäädännöllä. Ja meillähän sitten tämä on EU. Eli näiden aineiden käyttö voi olla kielletty kokonaan, tai sitten sille voidaan asettaa tässä sopimuksessa toimeenpanossa myös tämmöinen mahdollinen määräaikainen poikkeus, joiden käytössä sitten nämä allekirjoittaneet tahot voi itse päättää. Ja EU:ssa tämä on tosiaan POP-asetus, millä tätä toimeenpannaan. Ja tässä on esimerkkejä tämän sopimuksen piiriin kuuluvista kemikaaleista, eli tähän kuuluu useita tällaisia hyvin haitallisia torjunta-aineita, esimerkiksi DDT, aldriini, sitten Mirex, joka tunnetaan myös nimellä lindaani, heksaklorobentseeni ja toksafeeni. Sitten on erilaisia teollisuuskemikaaleja, kuten PCB, eli polykloratut bifenyylit, osa noista PFAS-yhdisteistä, eli tällä hetkellä tämän sopimuksen piiriin kuuluu perfluorooktaanisulfonaatti PFOS, perfluoroheksaanisulfonaatti ja sitten perfluorooktaanihappo. Sitten tässä on heksaklorobutadieeni ja polykloratut dibenzodioksiinit, jotka on tämmöisiä teollisuuden sivutuotteita, eli nämä dioksiinit kuuluu tähän elimination of unintentional releases-kategoriaan. Ja sitten on bromattuja palonestoaineita, eli polybromattuja difenyylijeettereitä, ja sitten toinen palonestoaine, eli HPCDD.
Ja sitten näitä sopimuksia, myös tätä Tukholman sopimusta päivitetään uusilla kemikaaleilla tarpeen mukaan. Eli siellä on tälläkin hetkellä tämmöisiä kandidaattiaineita, joiden lisäämistä tähän sopimukseen harkitaan.